nappasin unionin toimistosta perjantaina Lilliputti kirjasen. Tähtikantinen vakuutti jokaisella olevan perusoikeuksia. Löysin kirjan sivuilta muinaisen lauseen. Jokaisella on oikeus tehdä työtä. Linnut liitävät vapaina taivaalla, kunnes polttoaine loppuu. Jokaisella unionin kansalaisella on vapaus hakea työtä, tehdä työtä, sijoittautua tai tarjota palveluja missä tahansa jäsenvaltiossa. 120 miljoonaa köyhää eurooppalaista, miljoonat syrjityt siirtolaiset, työttömien kansalliset massa-armeijat nauttivat näkymättömistä vapauksista. Työläisellä on velvollisuus tyydyttää teollisuuden tarpeet kussakin jäsenvaltiossa. Sijoittaja on laillinen loija. Ihmettelen itsekseni loukkaamattoman ihmisarvon irvokasta arvoitusta.